Ässien päävalmentaja Atu Selin, ensimmäinen treeniviikko käynnissä johdetusti. Minkälainen viikko tähän mennessä on ollut? Työtelijäs ja raikas ja kyllä toi innokas ryhmä on käsissä tällä hetkellä ja tietysti pelikää pelattu, mutta tärkeintä on se, mitä me joka päivä tehdään ja aina tässä ja nyt ja tämä päivä tietysti tänään on ollut tärkein, mutta semmoinen työmoraali huokuu joukkueesta. Huomenna perinteinen pitsiturnaus, minkälainen merkitys mielestäsi sillä tapahtumalla on tähän kohtaan? No mä yritän nyt varovasti sanoa, tietysti se on upea tapahtuma ja hyvä vähän päästä näkemään sitten tietysti ihan uusi joukkue mullekin tässä, niin että missä menee niin kuin yksilötasolla, mutta tietysti kun puhutaan 2x15 minuuttia olevista peleistä, niin tietysti ne on harjoitusvasteena tärkeitä ja sitten tietysti se, että on siellä kaksi hyvää vastustajaa heti vastas meidän lohkossa, että saadaan nyt ainakin korkattua tämä kausi. Onko jotain pelillisiä asioita, mitä odotat näkeväsi jo ensimmäisen treeniviikon huipentavassa turnauksessa? No kyllä, sitä mitä me on niin kuin lähdetty, että meidän semmoinen tiiviys olisi niin kuin tärkeää ja se, että pystyttäisiin sitä peliä niin kuin nopeasti kääntämään, mutta siihen ainakin näiden treenien perusteella, vaikka hyvä meininki ollut, niin matkaa riittää. Mutta ennen kaikkea maalien edustoilla, että se intohimo näkyisi, että sitä omaa maalia maalivahtia suojellaan, kun omaa lasta tai perhettä. Ja sitten taas se murtautuminen ja intohimo sinne toiseen suuntaan. Eli semmoinen maalien edusta pelaaminen heti huomenna, niin sitä halutaan nähdä. Entäs erikoistilanne pelaaminen, kuinka paljon sitä on ehditty tässä käymään tämän viikon aikana lävitse ja onko jotain, mitä siellä puolella jo voit odottaa? No, tässä on 4 päivää alla, niin ei ole kyllä käyty yhtään erikoistilannetta. Et kyllä tässä on tärkeintä, että meillä on hyvä rytmi tuossa harjoittelussa ja kamppailuissa suunnanmuutoksissa. Sitten tietysti näitä perus 5-5 tilanteita on sitten käyty läpi, mutta ne erikoistilanteet tulee sitten myöhemmin. Et alivoimaperiaatteita käytiin ihan palaverin muodossa, että ne ei ole ihan agendalla tällä hetkellä ensimmäisenä. Voimakkaasti uusiutunut joukkue sekä valmennuksen että pelaajiston myötä nähdään nyt ensimmäistä kertaa huomenna pelitilanteessa. Yksi asia, mikä kannattajia varmasti kiinnostaa, ovat uudet maalivahdit. Minkälainen näkemys ja kokemus sinulla on tämän viikon perusteella meidän maalivahdeista? No kyllä he niin kuin on ihan tosissaan, että se näkyy ja uskon, että kirittävät toisiaan hyvin ja siitä lähdetään, että molemmat pelaan siinä meidän lohkossa pelin ja sitten katsotaan, miten jatketaan. Minkälaisia ajatuksia vastustajat herättävät? Tietysti paikallispelillä kausi käyntiin Lukkoa vastaan ja sitten Helsingin IFK, molemmat varmasti näissä pian julkaistavissa etukäteisarvioissa, kuuluisissa sellaisissa, ovat siellä kärkipäässä näissä ennakkoveikkailuissa. No oikeastaan ei tuohon nyt ole mitään lisättävää. Päästään nyt mittaamaan sitten näitä liigan kärkijoukkueita ja tietysti Lukko ilmeisen mieluisa myös meillekin niin kuin vastustajana, että jos puhutaan intensiteetistä ja intohimosta ja näissä pitää ollakin ja tietysti IFK, joka on mestari suosikki ensi kaudella ilman muuta, niin me päästään sitten mittaamaan huomenna näissä tynkäpeleissä. Kokoonpanosta vielä muutama sana, maajoukkuekomennuksia ja muutamia loukkaantumisia matkalla, mutta kolmella kentällisellä ilmeisesti olisi tarkoitus pelata näitä otteluita läpi. Joo, nimenomaan se liittyy tähän näihin erien pituuksiin, että kaksi erää pelataan ainakin 15 minuuttia, niin mieluummin, että se harjoitusvaste olisi sitten parempi näille pelaajille, jotka pelaa ja saa sitten niin myös rytmistä kiinni kolmen kentän pelillä ja sitten varmasti pelien välillä sitten, niin meillä on muutama sitten mahdollisuus pelaaja, mitä voidaan sitten vaihtaa pelien välillä. 3 puolustajaa, 1 hyökkäjä. Selvä, kiitoksia haastattelusta ja tsemppiä ja mukavaa pitsiturnausta. Joo, kiitos samoin.